Lähtö 2 on R-kioski Hennala lähtö, ryhmä on lämmin verisille 2140 metriä. Lähdöstä jää pois numero 8 Alone in Photo ja numero 9 Touch of Stars ohjastaa Peter Lindroos. Lähtöauto liikkeelle. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle 3 Laska Lypso, mutta vielä paremmin 5 Bianca Duo. Se hakee johtopaikan. Ulkoa myös vahvasti liikkeelle 6 Sweet Carambola. Laukka numerolle 12 One Big Family. 5 Bianca Duo johtopaikalla, sitä lähinnä sisartaa pitkin 3 Laska Lypso. Sitten kolmannessa sisällä 4 Baby Ladybird, toisella on 6 Sweet Carambola, pakittelee keskijoukkoihin. Neljänteen sisälle etenee 1 Nora Cruz, toisessa ulkona on 7 Sunshine Lord, takana on 2 Big Brave. Avauspuolikkaan väliaika on 18.5, sieltä löytyy neljännestä parista ulkoa numero 10 Flash Aria, viidennessä ulkona on 9 Touch of Stars ja viidenteen sisälle etenee 11 Master Plan. Matkaa maaliin runsaat 1400 metriä, johtopaikalla jatkaa 5 Bianca Duo, johtavan kannassa 3 Laska Lypso, siellä on kolmannessa parissa sisällä 4 Baby Ladybird, neljännessä sisällä 1 Nora Cruz, kun takajoukoista hyökkää 30 Flash Aria. Flash Aria etenee hakemaan paikkaa toiselta ilman vetoapua, samassa nousee myös keskijoukoissa ulkoradoille. Kun kierros mennään 22.0, ulkoradoille nousi 2 Big Brave haparoidessaan, sillä takajoukoissa laukkaa 12 One Big Family. Hylätään 12 One Big Family, liiat laukat, johtopaikalla päätöskierrokselle 5 Bianca Duo, 10 Flash Aria on johtavan ulkopuolella, toiseen ulos on noussut 3 Laska Lypso, johtavan takana 4 Baby Ladybird, kolmannessa sisällä on 1 Nora Cruz, kolmas ulkona 6 Sweet Carambola, neljäs sisällä 11 Master Plan, neljännestä ulkoa kolmannelle 7 Sunshine Lord ja saa peränsä numeron 9 Touch of Stars. Takasuora näyttäytyy viimeistä kertaa ja kolmannen puolikkaan väliaika on 18.5. Johtopaikalla 5 Bianca Duo, ulkopuolellaan 10 Flash Aria, johtavan takana 4 Baby Ladybird, kolmatta 7 Sunshine Lord, kolmannessa sisällä on vailla kiritilaa 1 Nora Cruz, toisessa ulkona 3 Laska Lypso, sitä seuraa 6 Sweet Carambola, takajoukoista yrittää 9 Touch of Stars, mutta ei etene. On loppusuoran aika ja johtopaikalla edelleen 5 Bianca Duo, toisella kamppailee 10 Flash Aria ja kolmannella 7 Sunshine Lord. Johtavan takana pussissa 4 Baby Ladybird, samoin etsii kiritilaa 1 Nora Cruz. Matkaa maalin 100 metriä, 5 Bianca Duo ja 10 Flash Aria voittokamppailussa ja 10 Flash Aria saa otteen. Bianca Duo on kakkosena, kolmantena 4 Baby Ladybird, maalissa 10 Flash Aria. Lähdön voitti numero 10.
Ja myös toiseen lähtöön saatiin voittajaksi viime viikolla täällä Jokimaalla juhlinut hevonen. Ja tällä kertaa kyseessä oli numerolla 10 kilpailut Flash Aria, jonka omistaa VP Ravurit. Juha Utala valmentaa ja ohjasti. Onneksi olkoon 18.5 lopetuksen jälkeen voittotulos 20,3. Ja Flash Arian on kasvattanut Janne Hamuotila. Voittajavaljakkoa keskikentällä onnittelemassa R-kioski Hennalan henkilökuntaa sekä asiakkaita sekä Lahden hevosystävän seuran varapuheenjohtaja Tuomo Kojo. Lähtö 3 on Suurhollolan Best Baby. Ryhmä jo 2-vuotiaalle Suomessa syntyneille lämminverisille matkana 2140 metriä. Lähdöstä jää pois numero 3 Hidius Harvester ja esittelyyn on aikaa 6,5 minuuttia.